Tervetuloa kanavalle. Venetsialaisviikonlopun retkikohteeksi valikoitui Oulujärvi ja Happy Beach. Olimme kuulleet hienoja tarinoita, että omistajavaihdoksen myötä paikkaan oli alettu kovalla vauhdilla satsaamaan ja uutta infraa rakentamaan. Oulujärvi loinehtii aamun kirkkaudessa. Camping Happy Beach, seikkailu kutsuu meitä. Retkellä metsässä, jäkälä peittää polun. Rauha täyttää mielen, laineet lyö rantaa. Ilon ja onnen rannalta, aurinko loistaa kirkkaana. Uudistunut paikka meille, lähellä luonto ja kauneus. Istutaan nuotion loisteessa, ystävät yhdessä. Kuuntele luonnon ääniä, avautu sydän hetkeen. Tunne tuuli kasvoillasi, se kiireen vie pois. Oulujärven rannalla kaikki mahdollista ois. Ilon ja onnen ranta. Istutaan nuotion loistessa, ystävät yhdessä. Kuuntele luonnon ääniä, avautu sydän hetkeen. Tunne tuuli kasvoillasi, se kiireen vie pois. Oulujärven rannalla kaikki mahdollista ois. Ilon ja onnen ranta. Uudistunut paikka meille, lähellä luonto ja rauha. Camping Happy Beach. Alueella on mahtavia suunnitelmia uima-altaan, saunamaailman ja muutenkin yleisilmeen kirkastamiseksi ja saamiseksi nykyaikaan. Ennestäänhän täällä on Oulujärven ainutkertainen luonto, jossa riittää ulkoilumaastoja ja rauhaa sitä hakeville.
Oulujärvi sijaitseekin kahden suuren maisema-alueen rajalla. Järven itäpuolella kohoavat korkeat kainuulaiset vaarat ja taas järven länsipuolella Vaalasta alkaa laajat suot ja sen jälkeen Pohjanmaan lakeudet. Oulujärvi on Suomen 5. suurin järvi. Se on alueen suurin järvi ja sitä kutsutaan myös Kainuun mereksi. Oulujärvi voidaan jakaa 3 osaan: itäiseen Paltaselkään, keskiseen Ärjänselkään ja luoteiseen Niskanselkään, jossa nyt olemme. Osallistutaan nyt yhdessä Vaalan kunnan järjestämään venetsialaistapahtumaan. Toivottavasti nähdään pian.